Sun purkka. Ei oo. Miten niin ei? No kun ei ole. Mutta syöt purkkaa. Niin. Niin, että sulla on purkkaa. Siis tää mikä mulla on suussa. Niin, sulla on purkkaa. Siis mitä sä haluat? Tää mikä mulla on suussa vai? Ei, mä haluan käyttämättömän. No kun ei ole. Siis, väität sä, että sä vedit viimeisen purkan sieltä liuskasta? Kyllä. Ja sehän oli siis viimeinen koko liuskasta. Juuri näin. Eli siellä liuskassa ei siis ollut kahta kokonaista, minkä sä söit molemmat. Oli 2. Oli 2. Entäs sitten? Ei tullut mieleen, että olisit voinut kaverinkaan jakaa. No kun mä tarviin aina 2. Miksi? Koska 1 on liian vähän. Maku hälvenee hetkessä. Maku. Just. Ja nyt mä oon täällä paskanmaku suussa. No oisit pessy hampaas. No en paljon oo kerennyt, oli pikkasen tapahtumarikas aamu. Miksei sulla ole autossa vararengasta? No ei vaan nyt satu ole, kun en muistanut tarkistaa. Siis ihan oikeesti vararengas. Joo. Eiköhän tää asia ole käsitelty, ei siitä sen enempää. Ei edes paikkasarjaa tai jotain. Nyt mä sit otellaan bussiin tää sun vararenkaan takia. Mä olen tästä asiasta hyvin tietoinen. Siis tajuut sä nyt miten iso juttu tää on meille? En. Tää on meidän mahdollisuus tienata hitosti rahaa tällä läpillä. Älä. Siellä on paljon sijoittajia, mitkä on kiinnostunut tästä jutusta. Tiedän. Me ei saada myöhästy sit palaverista. Mä tiedän. Ne kutsu meidät sinne, koska ne on kiinnostunut tästä meidän jutusta. Meidän äpistä, joka kertoo, onko kaupassa kuinka paljon ihmisiä, jos ne ei halua mennä sinne tungokseen. Voitko Olli olettaa, että mä tiedän nämä asiat, koska mä oon ollut kumminkin näissä kaikessa mukana. Joo. Mä sanon vaan, että tää on helvetin tärkeä juttu meille, että me ei saada myöhästy siitä jutusta. Ei me tätä missata. Ei vittu, mun on pakko saada purkkaa tahaisen, niin saatana pahalla. Pidät maskin siellä palsussa, kuka huomaa mitään. Vittu se häiritsee mua. Me tuohon kauppaan ostaa purkkaa, kyllä sä kerkeät. Meinaatko, et kerkisi? Kyllä sinne vielä kerkeisi. Jos siellä ei vaan paljon porukkaa. Kokeile sitä meidän appia, mitä se toimii. Meinaatko? Toimii. No vittu. Sitä kyllä ei vielä kokeiltu käytännössä. Toimii se, pistä päälle. Mikäs vaikka? K-kauppa. Ei jumala, kyllä se löysi se. Tää näyttää, että siellä olisi 6 ihmistä. No niistäkin varmaan 4 on työntekijöitä, että hyvin kerkeä. Me vaan. Vittu. Jumalauta. Kyllä me vaan ollaan hyviä. Näin on, Ei näin saa. on. Hei Jari! Älä myöhästy, älä jää sinne viivyttelee. Mitä sä teet? Niin siis, ettei vaan myöhästä bussista. Kiitos Olli. Ilman näitä sun mahtavia vinkkejä mun elämään. Se olisi aivan vastenmielistä. Jee, olis toi nyt sarkasmia vai? Arvaa, kenet näin eilen uimahallilla. Tuulan? Ei. Eihän se Tuula käy siellä sen Martan ja Hillan tapauksen takia. Sehän olisi ollut tosi iso juttu. Mutta ei, kyllä mä Tuulan näin tossa yksi päivä. Olisiko ollut tiistai? Maanantai? Ei, keskiviikko. Se oli, koska tiistaina kävin kampaajalla. Ai, sitä on kampaajalla käyty. No joo, pitäähän sitä aina välillä tälläytyä. Mä sen huomaakin. Missä sinä kävit? Riitan salongissa. Arvasin, se on paras paikka. Se on ehdottomasti paras paikka. Niin on. Mites muuten? No ihan kiitos.
Jumala terve, perkele. Hei. Tiedäksä, kuivuus on yksi meidän pahimmista vihollisista. Aha. Jos me ei pidetä huolta meidän ihosta, niin me voidaan altistua kaikenlaisiin ihosairauksiin. Ja että me löydettäis oikea tuote auttamaan meitä. Nää puulipeijarit haluu meidän ostamaan jo kikisen tuotteen. Joo. Tosi kiva, mun pitäisi niinku mennä. Ties näin. Ei kellään ole aikaa semmoisen. Tai rahaa. Kokeile. Joo, ei kiitti. Mä oon ihan tarpeeksi kosteen. Muista! Jos naamassa ei olla kukkiin rasvauksen jälkeen, et tee sit oikein. Joo, näin on. Anteeksi. Vois mä mennä ennen sua? Mulla olisi vähän kiire. Ja sä meinaat, ettei mulla ole. En mä sitä tarkoittanut vaan. Mun pitäisi kerätä pussiin. No, meillä kaikilla on omat menomme ja kiireemme, että sä voit ihan hyvin sen aikaa odottaa. Ei se pussi mua odota! Ei tarvitse korottaa ääntä. En mä korottanut ääntä, ei ollut tarkoitus. Mä vaan ajattelin, kun mulla olisi vaan tää pukka. Et jos mä olisin saanut mennä ensin. Jos et sä ois keskeyttänyt mua, niin mä olisin varmaan jo purkanut kaikki nämä mun tavarat ja ehkä maksanutkin. Sulla on kori täynnä tavaraa ja mulla on vaan tää yksi purkka. Et sä viitsit sä. Taas sä huudat mulle. Siis onko tässä joku ongelma? Tässä on ongelma. Tämä rouva. Rouva! Tähän mulla ei ainakaan ole aikaa. Hei, täällä on muitakin ihmisiä kuin sinä. Odotat vaan kiltisti siellä vuoroasi. Niin just. Mulla on oikeesti vaan tää yksi pieni purkkapaketti. Ja tolla on koko kori täynnä ostoksia. Se kuuluu vaan kultaiseen sääntöön, että se kella on yksi ostos, pääsee menemään ensin. Tai no maksimissaan 2. 3 on ehkä vähän hiine, mutta kyllä yksi ainakin. Se on se niinku ehdoton. Mistä sä oikein puhut? Kultaisesta säännöstä. Kultainen sääntö on, että kaikki odottaa nätisti vuoroa. Niin just. Mä voisin kyllä odottaa, mutta se bussi ei oota. Eikä tässä ole mitään järkeä. Mulla on yksi purkka ja tuolla on kokonainen kassi täynnä ostoksia. Jos sä haluat ostaa sen purkkapaketin, sä pidät suus kiinni ja odotat siellä nätisti vuoroa. Ja se 4. bussi, mihin sä todennäköisesti aiot ehtiä, meni jo. Seuraava tulee tunnin päästä. Mistä sä tiedät? No mä näin sen. Se menee tosta ihan vierestä. Hyvä rouva, älkää välittäkö. Olkaa hyvä. Kiitos. Ai hän saa rouvitella. Ja 42,80, kiitos. Näin, kiitoksia ja hyvää päivänjatkoa. Kiitos samoin. No niin, hei sinä. Ootko ikinä kuullut sellaista sanontaa, että asiakas on aina oikeassa? Ole. Paitsi jos on väärässä. Mut ootko sä koskaan kuullut sellaista sanontaa? Että ihmiset on toisinaan aivan vitunmoisia mulkkuja. Päivän jatkoja. Sitä samaa. Sitä samaa. Se bussi meni jo. Missä sä viivyit? Eikö mä sanonut, että täällä viivyttelee? Tiedätkö, tossa meidän appissa, siinä on puute. No, Se ei ota huomioon jumalia eikä aivokirurgeja. siis mitä sä selität? Usko mua vaan tässä asiassa. Eli määrä piti paikkansa. Joo, Eli se hoiti mitä lupaskin. joo, Ja sijoittajat olisi luultavasti innostunut siitä. joo, Ja oltaisiin luultavasti tienattu hitaasti rahakin sillä. joo. Joo. No, saatko edes purkkaa? Sai. Haluatko? Ei mä tarvi, mullakin toisessa taskussa. Joo. Eiköhän me lähetä kotiin. Mä lähden sitä purkkaa. Aha.